ne ketjut, perkelee! Kun tää piettää etureen. Toissa vuonna ajattelin Lahteen matkustaa. Siellä sitten pistää isot rahat poikimaan. Ideahan toimii ei alun perinkään. Ja toteutus jäi kesken kun jäi muuta miettimään. Viime vuonna päätin itseäni sivistää. Nousin lentoon infon kultasiidin. No helmikuussa täytyi kurssikirjat hävittää. En jaksanutkaan perehtyä niihin. Mikä on kun ei taidot riitä? Mikä on kun ei onnistu? Onko niin ettei niitä voi sieltä? Niin koskaan ei kylletty. Viime viikon mietin ympäkseen kotona. Asioita hissukseen mä mietin. Ei oo rentaali edelleenkään. Turhaan jumitin mä jälleen oven tieliin. Jos keittymään ihmistä ei suunniteltukaan ja edistys on sanahelinää, niin silloin liityt meinota kaiken rennommin, et miettimään. Näitä enää jää. Mikä on kun ei taidot riitä? Mikä on kun ei onnistu? Onko niin ettei niitä voi sieltä? Niin koskaan ei kylvetty. Mikä on kun ei taidot riitä? Nyt taas lähti käyntiin. Toissa vuonna ajattelin Lahteen matkustaa. Siellä sitten pistää isot rahat poikimaan. Ideahan toiminut ei alun perinkään. Ja toteutus jäi kesken kun jäi muuta miettimään. Viime vuonna päätin itseäni sivistää. Nousin lentoon infon kultasiidin. No helmikuussa täytyy kurssikirjat hävittää. En jaksanutkaan. Mikä on kun ei taidot riitä? Mikä on kun ei onnistu? Onko niin ettei niitä voi sieltä? Niin koskaan ei kyllä. Vittu, aina näitä saatana Kiinan paskaa, joka vittu joutuu. Viime viikon vietin enimmäkseen kotona. Asioita hissukseen mä mietin. No hommat alkoi meikäläistä sitten kiinnostaa. Turhaan jumitin mä jälleen oven tieliin. Jos keittymään ihmistä ei suunniteltukaan ja edistys on sanahelinää. Jack it up.